Sitten ottelu numero 24. Edelleen IMMAF-säännöt. Paino luokkaalle 70,3 kiloa siniseen kulmaan. MMA Seinäjoen Valtteri Hakkinen ja häntä vastaan sitten punaiseen kulmaan Sisu Gymiä edustava Joonas Toivola. Joo, nämä on molemmat kokeneita ottelijoita. Ja nyt aivan väärin muista. Jaha, sieltä tulee Dlovanista vähän lisätietoja, että jalkapallo taustaan. No niin, ei siinä mitään. Ilman, koska potkut lähtee. Okei, mielenkiintoista. Mä katson ottelusta silleen, että näytti siltä, että lyödään aika paljon, niin yleensä se on aika tyypillistä semmoisille, ketkä ottelee ensimmäisiä kertoja, että ladataan kaikki. Mutta sitten tekeminen muuten näytti ihan silleen tasapainoiselta. Niin, kyllähän vapaa-ottelus, kenestä löytyy muitakin tämmöisiä jalkapallotaustaisia kohtuullisesti menestyneitä vapaa-ottelijoita. Ensimmäisenä tulee nopeasti mieleen semmoinen kaveri Brasiliasta kuin Jose Aldo. Olen kuullut hänen nimensä. Toivola oli ainakin SM:ssä. Joo, kyllä. Eli Sisu Gymin mies punaisessa kulmassa. Kyllä. Tai niin kuin kansainvälisesti sanotaan, Sisu Gymin mies. Gymin, no niin. Hyvä, sieltä sitten taas heti mennään. Viinovia potkuja molemmilta kyllä heti alkuun. Ja yläkertaan nostaa Toivola. Osuu pari lyöntiäkin sinne aika painavasti. Sitten on yhdessä jalassa kiinni ja kohta mennään vai mennäänkö? Kyllä se siltä näyttää, mutta hyvin saa Hakkinen toistaiseksi vielä saa passattua alasvientiä tuosta, mutta yritti sieltä ujuttaa sitten kättä tuonne kaulalle. Joo, kyllä. Mutta siitä kyllä heti sitten Toivola huomasi, mitä kaveri yrittää ja vaihtoi sitten siitä vähän positiota. Nyt ollaankin enemmän tuommoisessa sylipainihenkisessä positiossa tuossa Häkkiä vasta. Sieltä vähän nostellaan noita polvia tuonne keskivartaloon sitten. Joo, Hakkisella ihan hyvä kontrolli. Nyt sai käännettyä ottelun kulkua vähän. Kyllä. Taisi saada kummatkin underhookit nyt sitten tuonne paikan päälle. Sieltä sitten hyvä lähtee. Ei, kyllä sieltä sitten Toivolla kaivaa toisen underhook itsellensä, että ei ihan olla. Siitä helposti käy silleen, että kun kaveri saa kummatkin underhookit, niin sitten mennään aika nopeasti yleensä. Että joo, siinä on yksityiskone varattu hyvin nopeasti lennolle. Ja painavasti hakee kyllä Hakkinen sinne yläkertaan. Kyllä. Nyt viuhu yli, mutta nyt osuu. Joo, ja nyt se osuu. Tulee sieltä suojauksen välistä, kyllä muutama meni perille asti. Joo, ja sinne sisäreiteen. Toivola aloittaa alakertaan myös oman jakelukanavansa. Ja joo, vähän on naamataulu sen näköinen, että kyllä sieltä tosiaan muutama livahti perille asti. Oi, ja sinne solarplexukseen niin sanotusti suurin piirtein osu se potku. Toivola vastaa lyönnillä. Nyt on painavia lyöntejä Hakkisella. Ja alakertaan myös ja ihan vuorotelleen ja nyt osuu hyvin. Kyllä siellä kumpikin osuu painavia osumia perille asti. Tässä ollaan menty aikamoista haipakkaa. On. Fiksusti vaihto tasoa ja kyllä sai kahden jalan alasvien, niin siitä Hakkinen. Tosiaan chatin puolelle suur kiitos näistä lisätiedosta. Nämä on aina arvokasta lisätietoa meillekin tänne, että saadaan vähän noita taustoja. Sitten ottelijoista tietoa, että mikä on niin kuin homman nimi. Niin nämä on mukava sitten semmoiset, ketkä paremmin tietää, niin jakaa sitä tietoa tänne kaikille saataville. Siinä oli aika lähellä itse asiassa ottelu loppua. Joo, ja siellä taitaa olla Nenu joo, auki. Pääsi Hakkinen nimittäin tuosta päällipositiosta napsuttelemaan kyllä sen verran monta kertaa tuolta. Että niin se on Hakkisen nenä, joka on auki. Kyllä, joo. Mutta hän pääsi tuossa lopussa tosiaan tuosta päällipositiosta kyllä napsumaan sitten osumia. Joo, toi on kyllä arvokas lisätietoa. Kiitos vaan Kujanpää ja Vuorineen Koskenranta.
Valitettavasti joo. Ihan kaikkien amatöörien taustoja ei. No ei se on vaan näin. Tosiaan ihan mielenkiintoista, toivottavasti Dlovania nähdään jatkossakin näissä vaparikapeissa, koska tekeminen oli kuitenkin varsin viihdyttävän näköistä. Joo, kyllä. Mieluusti lisää samanlaista. Joo, laitetaan tilauksen. Joo, mielellään tuommoisia kovalyöntisiä, kovapotkuisia kavereita kattelee. Ei siinä mitään. Kyllä. Sitten mennään toisessa erässä. Ja heti avataan kovalla alapotkulla. On kyllä rajuja noin hakkisen lyöntisarjat. Joo, hän kyllä laittaa sinne ja ne ei ole tosiaan mitään yksikakkosia, vaan siellä kyllä tullaan sitten. Joo, tullaan sitten kyllä useamman lyönnin voimia aina. Kyllä. Ja nyt osuu painavasti ja just sinne maksan puolelle vielä. Oh. Nyt osui Toivolakin tosi hyvin. Osu kyllä, joo. Hakkinen jäi vähän niin kuin jotenkin silleen, jäi vähän niin kuin liikennevaloihin seisomaan katsomaan, että mitä sieltä tulee. Joo. Joo, se oli se potku sinne maksaseutuville sen kuuloinen, kun joku olisi lyönyt semmoista jotain isoa tynnyriä, missä on vettä paljon. Niin kyllä. Siihen kylkeen. Joo, no on sen näköisiä potkuja, että noista on monimatsi mennyt katki, kun osuu tolleen joo. Sopivasti tonne maksan seutuville. On se sitten potku tai lyönti. Kyllä. Nyt tulee Toivola vihaisesti kyllä ja osuukin. Nyt kyllä kummallakin kaverilla kädet roikkuu tuolla lantion seutuvilla ja sieltä sitten huidotaan propellit pyörimään. Ja eikä meno. Mikään ihme, kun tuolla intensiteetillä mennään ja otetaan pommeja vastaan ja kyllä. Annetaan. Niin. Sitten kippaako Toivola. Kyllä, nätisti. Mutta hyvin pääsi kontraamaan Hakkinen heti, siitä pääsi kääntämään. Ja kyllä, nyt on molemmilla vähän niin kuin pää kiinni, mutta Toivolalla paremmin. Ja nyt on kuristus kiinni. Niin on. Katsotaan, vähän huono kulma taas enää, joo. Kun Hakki se takapuoli tänne suuntaan. Verta tulee aika roimasti tuo Hakkisen naamasta. Jännä nähdä, että onko se nyt sitten sillä tavalla kiinni, että sieltä se saadaan ruuvattua se lopetus. Ei ehkä ihan tästä kulmasta vielä. Joo. Vaikea sanoa. Halfgardissa Hake jo pääsee ohi siitä kuristuksesta. Ja toi on tietysti vaikea sitten, kun hikeä tai sitten tässä tapauksessa verta tuossa, niin se muuttuu sitten heti hirveästi niin liukkaaksi, että sieltä on kyllä helppo tulla sitten puikata. Kyllä. Puikata sitten päätä pois sieltä välistä. Ja Hakkinen jatkaa pehmittämistä sinne kylkeen. Joo. Hän on hyvässä positiossa lyödä siitä. Kyllä. Toivolla sieltä sillata. Niin kyllä, yrittää päästä sieltä alta pois, mutta Hakkisella on kyllä nyt hyvä positio tuossa päällä. Tietysti nyt pitäisi yrittää päästä sieltä halfista päästä läpi, mutta katsotaan miten käy. Vielä saa kuitenkin pidettyä Toivolaton halfin tuolla kiinni. Joo, eiköhän tämä erä ole tässä pikkuhiljaa, että mennään sinne vielä sinne kolmanteen erään. Joo, Hakkinen hakee vielä ihan erän loppuun painavan lyönnin. Kyllä voi olla väsyneitä ukkoja kolmanteen erään. Nyt on sen verta kovaa rallia menty nämä kaksi erikoiskoetta, että en ihmettele yhtään, jos intensiteetti ihan pikkasen tulee alaspäin. Ja sitten mennään viimeiseen erään. Hakkinen, Toivola. Toivola avaa alapotkulla. Hakkinen nostaa yläkertaan. Ja se osuu kyllä leukaperiin. Ja sitten alas. Vähän vaikuttaa siltä, että tässä ollaan lopetusta hakemassa molemmista leireistä.
Hakkinen päätyy siinä kasan päällimmäiseksi ja lähtee moukaroimaan sitten Toivola kylkeä. Marinoimaan ripsejä niin sanotusti. Toivolla pitää gardin suljettuna. Hän haluaa siis estää Hakkisen etenemisen, mutta se tavallaan myös sitoo hänet itsensä mattoon. Ja Hakkinen sieltä laittaa lihanuijat lentoon ja pyrkii moukaroimaan sitten sieltä Toivolla korvan tausta. Ja noin puolet erästä mennyt, 1,5 minuuttia jäljellä. Hakkisella ihan hyvin paine päällä ja hän tekee riittävästi töitä siinä niin, että häkkituomari Lassi Minkkinen ei nosta ottelijoita pystyyn. Noin, ja Hakkinen lähtee nostamaan posturaa ylös. Toivola potkaisee. Nyt on jalasta kiinni Toivolalla. Lähteekö rakentamaan siitä sitten suoraan jalkalukkoa vai mikä on ajatus? Se selviää ehkä ensi jaksossa, sillä nyt Hakkinen on taas päällä. Ja nyt on tästä meidän vinkkelistä aavistuksen huono näkymä, niin en osaa sanoa hirveän tarkasti, mitä siellä käsillä tapahtuu, mutta half guardissa ollaan edelleen ja Hakkinen yrittää sitten jakaa sieltä postinkantaja tavoin pahaa mieltä aina arkipäivisin. Toivolalla jalka hallussa. Pääseekö Hakkinen rokottamaan? Kyllä, osuu sieltä painavasti. Mutta vaaran paikka on kyllä, jos Toivola pääsee ruuvaamaan tuota jalkaa virheen asentoon. Tai upkickilla hakee sitten osumia. Kyllä tämä taitaa Hakkiselle vaan tämä erä mennä, veikkaan minä. Ja ottelukello kun kumahtaa, niin sitten ollaan taas hyvää pataa. Näin se homma toimii. Jännitys tiivistyy. Mikä on ottelun tulos? Hakkinen ainakin vaikuttaa varsin tyytyväiseltä omaan suorituksensa. Ja olihan tämä viihdyttävä ottelu, ei siitä ole kahta sanaa. Joo, ehdottomasti. Koko rahalle vastinetta. Seremoniamestari Kaijalainen laittaa parastaan peliin. Joo. Tunnelma on kuin isommankin pitäjä Tanhuissa lauantai-iltana. Joo, kyllä semmoinen vakosametti smokki pitäisi kyllä miehelle saada päälle tonne. Kyllä, ja joku ruusu tai ainakin horsma siihen. Kyllä. Rinnan pielukseen ja tosiaan voitonhan vei sitten. No, kuka sen nyt sitten vei? No, liian keskittyneitä ollaan tähän ei, omaan. Kyllä sen vei Hakkinen. Kyllä.